täti-ihmiselle sinne, mikä se nyt on? No, katsastusmalla. Niin, selkeä. Se sanoi, sillä se, ettei kasvata mitään. Niin se rasvattaa sen. Ja Se oli aivan ihana ihminen. oliko tässähän on pieni litte. Pienillä oli se oli sopimus, se oli muistin vähän pitkälainen. Joo, niin oli. Nyt sillä tavalla vaan tavalla pääsee hiihtämään. Joo, niin niillä on se etäisyyskäsite ja aikakäsite on vähän erilainen. Joo. Oi, sieltä se onpa mukava. Ja tämmönen ilta. Tulee aina semmoinen olo. Se vaan, että nyt kohta mä lassia kun Kyllä se pakko täällä. Aivan mahdollisesti. No niin, tässä hernekeittoa syödessä tuli mieleen, että lapset, jotka nappulahiihtoon ovat aikeissa osallistua, niin Jäälinmajan sisätiloissa, eli Juhani on ilmoittautuminen, jos voi ilmoittautua sarjoihin etukäteen, tai sitten toinen vaihtoehtoinen ilmoittautumistapa on 15 minuuttia ennen omaa sarjaa alkua, ja sarjat löytyvät tuolta isolta neliönmuotoiselta ilmoitustaululta, joka on lipputankoa vastapäätä aika lähellä Jäälinmajaa. Siitä samalta ilmoitustaululta te osallistujat löydätte myös tiedon tapahtumaa sponsoroineista yrityksistä, joita on varsin runsaslukuinen joukko. Nämä yritykset mahdollistavat osaltaan esimerkiksi sen, että täältä saa ilmaista hernekeittoa. Samoin sitten täällä on ilmaisia näitä erilaisten eläinten, porojen ja ponien ajelemista, mutta sitten myös arpajaispalkintoja, joita voi tarkastella tuolla Jäälinmajan sisällä, niin löytyy sen vuoksi, että on yrityksiä, jotka ovat sponsoroineet tapahtumaa. Eli käykää Jäälinmajan sisällä ilmoittautumassa nappulahiihtoon, jotka siihen olette osallistumassa, mutta myös käykää siellä tarkistamassa palkinnot, mitä arpajaisissa on. Ja tapahtuman tuotto käytetään hyväntekeväisyyteen, eli siinä mielessä arpojen ostaminen on kuin pistäisi rahaa pankkiin. Samalla tavalla te voitte sponsoroida seurakunnan yhteisvastuuhiihtoa, joka tapahtuu tuo yhteisvastuuhiihto tuolla Järven jäällä. Siellä on muun muassa seurakuntamme kirkkoherra Pauli Niemelä hiihtämässä. Ja jos on 100 mukana, niin hänet voi saada hiihtämään vaikka 100 kierrosta, mutta se on tietenkin sopimuskysymys. No niin, täällä Järven jäällä sää suotii ja hoijakka pyörii. Katsotaan, mitä täältä löytyy liikekuvuosia ihmisiä. On tuolla tiedon lähtö. No, hoijakan operaattori pyörittää tuota hoijakkaa, niin on hankala kysyä, millä periaatteella se toimii, mutta teillä on varmaan tietoa. Mikäs tämä hoijakan maksupolitiikka tai muu mahtaa olla? Joo, tämä on. Eli hoijakka ei maksa yhtään mitään. Eli hoijakan maksu aikuiselle on arvan ottaminen tuolta kahvipisteestä. Niin näin ollen... Seuraavana lähtövuorossa 2011 tytöt ja sen jälkeen sitten saman jonon 2011 pojat ja aloitetaan tytöistä. Eli ensimmäisenä lähtöjono on Pinja Heiska numerolla 131 ja hänen perään Jetta Seppälä numerolla 139. Sitten Linda Koskelainen numerolla 148. Viili Hanhela Lindan perään numerolla 158. Sitten Aino Koskimäki